Se Ari puuhkut se. Vieläkö mahtuis vähän sinne? Kyllä sinne mahtuu. 6 Mä just sanoin Tuomakselle, että mentiin, että onks meillä liian selvyppää, mutta minun mielestä se ei mahdu kyllä. Joo, se liian se. Pitää saada tasata. Sinne mahtuu vielä. Joo. Aina kun sen aikas kerran oli ollut. Niin Tuomas, se sanoit, että on Niin. joskus ollut täys. Ei. Se ei koskaan ollut näin täys. Eli se ei ole ollut täys vielä. Ei. Olet polttanut sen vaikka kuinka, mutta se ei koskaan noin täys ollut. Mut siellä on osa mitä laitettiin palamaan äsken, niin varoituskolmi, siellä on sitä rautarojuu sen verran, että se nostaa varmaan. 2 varoituskolmiota ei tee rautaromua noin. Ei niin, mut siis onhan siellä sitä muutakin. Onhan siellä muutakin meni aika paljon. No ei nyt hirveä, sillä rautaa. Moi! Terve. Ihan kivat hiilokset tänään. Tänään on Makkarat vaan puuttuu. kyllä paistuu kohta. Alkaa olla hiilokset kovilla. Ei kun pari makkaraa vaan paistetaan. Oikeastaan pari Grinsin nakkia. Äsken niinku joka vitu pikkukeikalle perässä juostiin tuo nuotio tuossa ympärillä ja ketään häiritsee. Sinne meni tehdä tuolla. Ei Jukka, ei. Ei enempää. No joo, se on viimeinen. On. Ennen seuraavaa. Joo. Onnahan ollut. Arja Tuomas, siellä. menkää työmään sauna, me jää Jukakaan tähän pitämään hiiloksen yllä. Ei varmaan tarvitse pitää hiiloksia, eikö? Pete heitähän sieltä olutta tälle. Mikä? Punapaitisille yksi olut. Just ravistettuna ei sekoiteta. Kiertele. Se oli huono idea, että me ei Jukakaan pitää hiiloksen yllä. Saunasta, niin Me ollaan nimittäin aika hyvä tiimi. ei palannut Turku